Sehän on nyt niinku 1000 videota. Ja kun nyt on yli 1000 videota. 3 vuotta. Tositarinoita Savosta. Tositarinoita luonnon ytimestä. Maalta. Nytten maalta. Mitä? 4. tuotantokausi tuopi tollessaan, sitä me emme tiedä. Kaikkea mukavaa. Kylläpä kyllä. Sanoin jo aikoinaan Himalajan Pertti, kun Kaktuksen Joonin kanssa olivat pilkillä. Tässä päästään tänne on jo aloitellut tuossa niinku pottukalastasarjan 9. jaksoa. Materiaalia on jo kerätty. Tästä näin. Tästä on nostettu materiaalia ylös. Ihan saatanasti. Joo, kyllä sinne on tässä ollut pikku säpinetä tänne, mutta katsellaan niitä sitten siellä kalastuspuolella. Istuttapa tuohon penkille ja turistaa tässä vähän veden äärellä. Sua nähdään, että tullako lähettyä ilta vaan yökalla. Vois ehkä tuossa, mä ajattelin, että mä vähän myöhemmin, niin minä en ole kertokaan nyt käynyt niin kuin sanotaan niin kuin semmoiselta puolilta ja sillä lähtenyt, että vois käydä vähän katastamassa sitä syöntiä silloin. Mitä se sanoo? Nyt on lämpimämpää keliäkin ollut, niin se tuohon pinturiin silloin yleensä napsi ihan hyvin. Se ei niinkään, se on kylmä se vesi, mutta sitten kun on lämmintä, niin se käy aika hanakasti siihen pintavieheeseen kiinni. Sitten lampeja pitää tuossa kierrellä, kunhan kerkiin jää. Enemmän katastelin se lampi siellä lammilla, mistä tuli ne 4,5 kiloset, niin sieltä pitääkäpä ussemmin. Koska jos ajatellaan näin, niin sieltä on 4, on vain 5 haakkeen suotu, niin kaikki on yli 4 kiloa. Yksikään ei ole alle 4 kiloa. Keskikoko on aika hyvän kokoista, niin siellä saattaa olla, voi olla, että siinä saattaa leppällä vähän isompatakin mörkkä. Niin sieltä se olisi mahdollisuus sitten niin ennätykset laittaa uusis, joka on se 5 kiloa. Ei se kaavas jäänyt silloin 4,5. Muutama satto ramma. Vähän gramman, niin yli 5 kiloisen suopi, niin sillä lyyvä ennen. Ja sehän nyt on, minähän on saanut se ihan niinku poikasena, että enhän minä ole näin aktiivisesti kalastanut kuin joskus 16 vuotta sitten. Jossain välissä lohia kalastin, mutta aika lohikalloa, että mutta niin kuin nää, en ole järvellä kulkenut ja tuolla, niin siitä on 16 vuotta. Silloinhan sitä tulkaansa käytyä yötä päivää. Mutta ja niin kuin tuosta, niin sanot, että minä suon tuosta haavenkalastuksesta ihan enemmän kiksejä kuin tuosta kuhaa. Vaikka haakin nyt ei arvokala olekaan, mutta kyllä se vaan on, joten niin minä suon siitä enemmän niin kuin se on jännitystä enemmän ja sun muuta, että jos isompi tullut, niin sen kanssa saa tapella, niin eihän se tuo kuhaa, kun se on niin tuommoinen hyvähän se on, mutta ja tästä sua mitä tarvitse, ei sen puolelle, mutta sen kanssa ei samalla lailla saa taistella kuin haaven kanssa. Ja kyllä minusta tullut ainakin, kun niinku noita videota tekkö, niin silloin kun pinturillakin pintaviehellä niin kun se näkyy ne iskut ja ne, niin on ne paljon mielenkiintoisempia kuin se, että sulla on kuhaa tuolla kiinni, että näin olen tuuminut.
Mitäs muuta me tähän keksittäis tähän iltaan? Heikkat siinä. Ehkä tullut tuossa niin... No eipä sanota mitään. Tuohon ei kyllä sanota. Nyt ei sanota mitään. Mitä tullut? Tai jotta saattaa tulla jostain tuota niin... Jostain kulman takkoon saattaa jotain juttuja tulla, mutta niistä ei kerrota nyt. Oi! Joo. Sitten katsoin tuosta blogit.fi. Sieltä näkyy, kun laittaa blogit.fi kautta viiva mont, eli kuukausi, niin sieltä näkyy aina, että videoita, ketkä pukkoo eniten, niin myöhän on Niilon kanssa pukattu tuossa, niin Niilo on ykkösenä, minä olin tänne vielä kakkosena. Eli näkyy, että kuukaudessa, ketkä laittaa eniten videoita. Niin onhan tässä hurja tahti ollut, perkele! Onhan tässä ollut tahti hirveä, kuule! Tässä on videolta pukattu niin saatanasti! Sukat pyörii jalassa! Kaikki pyörii! Ei sinne mitään, minä lopettelen tähän ja ruppen tässä vähän kalastusjuttuja tuossa kahtelemaan ja jatkelemaan. Se on hei hei!